Terve taas. Nyt onkin kulunut taas hetki viime päivityksestä, mutta paljon on tapahtunut tässä viime aikoina. Mä bongasin jostain crafting-oppaasta, että rubybraseleteilla tekemällä tekee voittoa, ja laskin itse ja siten tarkistin, että voittoahan niillä tosiaan tekee. Tosin välillä tekee tappiotakin, kun hinnat vaihtuilee, mutta enemmän on tullut voittoa kuin tappiota. Eli craftingia on nyt siis nosteltu aika mukavasti tässä ihan useampi leveli. Ja se on ollut itse asiassa aika rentoa puuhaa. Expaa näillä saa noin 80k tunnissa, jos oikein skarppaa, mutta itellä varmaan tulee joku 40k-60k tunnissa, että sen verran rento tahti päällä. Mulla oli aloittaessa 16k gold baareja ja braseletteja mä oon tehnyt 3k erissä, eli ostan aina 3K rubyjä, sitten teen 3K braseletteja, myyn ne ja ostan uudet 3K rubyjä. Mä myös laskin, että Diamond braseleteillä olisi tehnyt voittoa joku kuukaus takaperin, mutta nyt tällä hetkellä niillä tekee tappiota. Ja kun mä en oo hirveästi jaksanut tota smithingiä nostaa, että sikäli hauska, kun laitoin korkean tavoitteen smituun, mutta en jaksa kuitenkaan nostaa sitä tai kehittää, niin nyt craftingin ansiosta mä oon smituakin olosuhteiden pakosta joutunut kehittää. Kun gold baarit loppuu, niin mä teen sitten aina 3K gold baareja lisää, että se on hyvä, kun on tommonen ulkopuolinen subjekti, joka potkii perseelle. Sittenhän mä kävin hankkimassa anglerfullit ihan vaan uuden minou-kalastusmuodon takia. Se oli kyllä yhtä helvettiä. Mulla meni varmaan yli 10 tuntia hankkiin ne fullit. Pelkästään ekaan osaan meni 2 tuntia. Ja se minigame on niin klik-intensiivistä, ettei mitään rajaa. Ainut positiivinen puoli koko minigamessa. No, jos ei sieltä saatuja kaloja lasketa, niin siellä näkee lokkien lentävän sivuttain. Mulla tuli välillä ihan sormi kipeäksi siitä klikkailusta ja hyvä, ettei tullut sormeen lihaksen kasvuhaavoja. No anyways, toi minovien kalastus sen jälkeen tuntui niin paljon rennommalta, vaikka sitäkin pidetään klik-intensiivisenä, mutta Fishing Travelerin jälkeen se oli melkein kuin afkais. Ja minovien kalastushan on mukavaa puuhaa. Merituuli puhaltaa, kala tuoksuu ja lentokalat hypähtelee silkasta elämän ilosta. Mutta ei toi minovin kalastus kuitenkaan mitään parasta rahaa oo. Sainkohan mä edes 40k expaa sieltä tunnissa ja 15k minoveita, eli 375 sharkkia, jotka tekee sen 375k tunnissa rahaa. No on se parempaa rahaa kuin esimerkiksi motherload mainaaminen, mutta ehkä tuo onkin hyvä kautta parempi vaihtoehto sharkkien hankkimiseen esimerkiksi Ironmaneille. Ja miksei ihan tavallisillekin pelaajille, jos toivoo fishingistä saavan vähän fyrkkaa, ettei tarvitse verkkaa. Sinänsä tuohon minovien kalastukseen on mun mielestä hyvät vaatimukset. Just sen takia, että se karsii pois botteja aika mukavasti, ellei joku sitten koodaa Fishing Traveler -bottia. Sehän on täysin mahdollista. Mutta ainakin hidastaa botteja hyötymästä tosta, koska sen mä uskon, että jäkeksillä on ollut tarkoituskin noita vaatimuksia keksiessä, että justi botit ei siitä hyötyisi niin helposti ainakaan. Mä kans repäsin itelleni 70 prayerin Falan diaryjä varten,
Mä olisin saanut sen ilmaisiksi, jos mä olisin muistanut käydä tieras Kuthiksissa. Mutta kun mä en koskaan muista, vaikka mulla on puhelimessa muistutus, mutta mulla on aina siihen muistutuksen aikaan jotain muuta tekemistä. 72 konssillahan saa rakennettua talon kildet altarin, jos on keittiössä parhaat selfsit. Kun niistä ottaa teepannun ja kupit ja tekee teetä, niin kons nousee 3 levua hetkellisesti, eli 75. Loppu ekstrana sitten tällainen, kun sain jumitettua ton yhden kaverin, joka hyppii riemusta. Mä en nyt muista, että mikä questi toi on, mutta jos niille puhuu, niin ne kiittelee vapaudestaan. Luulisi, että rupes polvissa tuntumaan, kun noin kovin jaksaa hyppiä. Noista tulee ihan mieleen nää kaverit. So did you guys have fun tonight? Yeah, man. Yeah, excellent. Why, what was so good about it? Good atmosphere. Excellent atmosphere. Was it good music? Music's always good from Fantasia. Is Fantasia the best? Yeah. Definitely. Are you guys gonna stop ever? Or are you gonna keep dancing forever? I'm keep dancing forever, me. Well, at least till I remember where I put my car.